Terve. Täällä sitä sitten on. Käydään katsoa, löytyykö kyykkysiä tuolta. Siellä muutama kyyky, niin kun tulin tähän, lähtivät puista lentoon. Vitosnumero Winchesteri Super Picon 1270. Siellä lentää 7 parru. Tulevat takas. Thank you.
olisikaan joku 7 parvi. Sehän laskivat noin petäjiin. Sain puotettua puusta. Se on varmin saalis, kun pääsee istuva lintu ampun. Varmempi osuma kuin lento. Tuolla taas 12 parvi lenttä. Hyvästi kyllä lentää lintuja. Täältähän saisi näitä vaikka kuimutta. Viime syksynä kävin kaksi ampumassa täältä ja pinnistä ruuan ja nyt sen kaksi pulua ja ne riittää mulle täksi aamuksi. En viiti enempää ampua. Lähempään tästä ajelleen tuonne kotia päin. Lintuja kyllä lentää. Kello on 5:07 näköjään. Elikkä onnistunut kyyhkyspyyntipäivä. Tai aamu. Tosi hyvä lento ollut. Joku toinen aamu uudestaan. Mutta lintuja on kyllä hyvästi. Ja hieno ilma. Ei ole liian lämmin eikä aurinko häikäsi. Eipä muuta. Kiitos kun katsotte videoja. Olitte mukana jahissa. Se on moro.